Se on niin helppoa se sortuminen puhumaan tuotteista ja sen ominaisuuksista. Tuotteet ja palvelut ovat toimittajan elämää, mutta ei asiakkaan. Häntä kiinnostaa niiden hyöty. Asiakas törmää omassa työssään tilanteeseen, jossa hän huomaa tarvitsevansa apua. Jokin tökkii ja hänellä ei ole osaamista ratkaista asiaa itse. Tee lista näistä tilanteista. Näyttäisi siltä, että tilanteita on tyypillisesti noin 20. Kun tiedät tilanteet, voit listata, minkälaisia huolia asiakkaalla on niissä. Tämä siksi, että olet tavannut useita asiakkaita. Itse asiassa tiedät huolet paremmin kuin he itse. Asiakastapaamisessa voit sitten näyttää listaa tyypillisistä tilanteen huolista. Kysy, tunnistaako hän huolia? Asiakas vastaa, joo, kaikki. Sitten vaan näytät, miten voit niissä auttaa, eli esittele tuotteen tai palvelun. Se on siinä, ei pöllömpi tapa myydä.